Moi Linda, iskä täällä. Joo, pyydätkö äitiä? Kiva. Joo. No moi! Joo. Hei, sellainen juttu. Mä oon tässä parin Mimmin kanssa meidän toimistolta ja Pekan kanssa lähes mökille. Joo, me tässä saunoja ja otettaisiin vähän häppää. Joo, kato, kun ei ollut vapaata, niin menee koko yö, joo. Saattaa mennä huominen päiväkin vielä, joo. No joo, yli huomenna tai loppuviikosta sitten, joo. Ei näin, vaan näin. No iskä, moi, pyydätkö äiti? Joo, moi. No hirveä kirja, kato, nyt hirveän kauan pysty puhumaan, mutta joo, rahat loppuu, joo. Se on juttu, kato, Pekka on keksinyt semmoinen sydämi. Sydämi? No se on sellainen sydämi vaan. Joo, kato, se on 100 tonnin paukku, jos se menee läpi. Se on tänä yönä tehtävä, joo. Toimistolla ollaan ihan kahdesta, joo. No ei, mitään ryypätä siellä, töissä ollaan. Se on iso juttu, kato. Joo. Ei, kun toimistomimmit on kaikki lähtenyt kotiin, me ollaan kahdestaan siellä. Ei mitään. Joo, vannon, en, pisaraakan en ota. Hei, sellainen juttu, patko 500 postilaatikkoa. Niin, kun me mennään grillille sitten, kato aamuista, niin käydään syömässä jotain, niin tarvii keittiössä koluta sitten. Joo, hei, laita tonni joo, se on ehkä paljon. No ei, tietysti maksa grilliruoka, ei, mutta niin, ei tarvitse olla koko ajan pyytämässä.